Miksen saa unta? Ai niin, mulla on rusetti päässä. Pitäisikö ottaa pois? Oikoot, mä yritän vielä kerran. Mähän on väärässä asengossa. Ouch. Mä lähden ihan päälläni maahan. Just. Mä en oo kuntomassa. Saisin unen paremmin. Prinsessa, mitä sinä teet? Etkö saa unta? En saa, mutta heräsin vain yhtäkkiä. Onko kaikki hyvin varmasti? Kyllä on. Enhän herättänyt sinua siivoja. Et, sinä olen valvonut jo. Hyvä siivoja, tai siis. Niin. Siis mitä on tapahtunut? Prinsessa ei saa unta. Eiköhän justi sanonut, että hän nukkuu ihan hyvin. Niin, mutta hän ei ole koskaan ennen herännyt tällä. Ai jaa, miten kummallista? Niin. Yleensähän nukkuu minun tukki. Mitä nyt on Jalla? Ei mitään. Mene Siiri, Mene Siiri takaisin nyt vai nukkumaan. Selvä. Oisko meidänkin parasta mennä? No ehkä, mennäänkö? Mennään. Oi, aamuherätys. Aamuherätys. Kukaan ei herää. Aamuherätys. Wow, aurinko tuli pilven välistä. Sepäs mukavaa. Herätys! Anna mä vähän helttiin, jos sä kerran osaa. Mitä sä herätät meitä? Prinsessa ei saanut yöllä nukuttua. Anteeksi, minunhan työni oli herättää kaikki. Mutta mä varmaan menen latteen liukumäkeen. Eikö prinsessa saanut koko yönä unta? Wow! Ei luultavasti. Mitään hätänä? Apua! Mekin halutaan tietää. Ei mitään. Se on vaan tavallista, että prinsessa saa unta. Mitä hätänä? Miksi sinä pienekään olet tietänyt? Mäkin haluan tietää. Mitä on käynyt? Siis, ei mitään. Hei muurahaisvaru, ei tässä ole mitään hätää. Äiti, mikä on hätänä? Vartija! Heti tänne, vartija! Vartija, Mitä on vialla? kaikki jotain piirittää meitä. Häärälle poliisi. No niin, menkääpä sinne päin. Au! Mennä sitten. Ai! Sekin myös. Anteeksi, prinsessa. Ei se mitään. Kiitos. Kiitos, vartija. Kaipa sitä olisi pakko mennä kylpyyn. Tai no, uskon niin, että voisi mennä kylpyyn. Niin, voitaan siinä mennä kylpyyn, jos kerran haluat. Voisin mennä. Minä laitan kylpyn valmiiksi. Hetki vain menee. Pelatkaa vaikka peliä tai laskekaa liukumäkeä tai tehkää ihan mitä vaan. Joo, kyllä se käy. Joo. No, menetkö laittamaan sen kylpyn valmiiksi? Totta kai. Hetkinen. Kuinka kauan hän yleensä kestää ottaa no, sellaiset 5 minuuttia. Niin kauanko? No, riippuu vähän mitä tuulella hän on. No nyt hän ainakin on hyvällä tuulella. No siinä sitten ei kestä kovin kauaa. No hyvä. Kylpy on tulossa. Hyvä. Se on vaniljaa. Millä tavalla siinä on vaniljaa? Se haittaa. Voin käydä semmoisen teekupinkin, elikkä se on semmoinen koreallas. Siihen pitää telttaa. Selvä. Haluaisitko mennä rauhaan kylpyyn? No, sä voit mennä tähän. Hyvä kylpyä. Äiti. Äiti.
kuultu. Mieti. Mulla on nälkä. Mä haluan rahaa. Mä haluan mennä shoppailemaan. Luna. Et ole tosissaan. Tai siis kuultu Luna. En tiedä miten sanoisin, mutta shoppailemaan. No, käy hakemassa kaapissa rahaa. Okei, mut missä iskä? En ole varma. Käyn hakemassa hänet. Missä tulee? Mitä? Saatko sulta lisää rahaa, koska mulla on jono. Ota kaapista. Niin just. Ei siis paha. Moi tyhjä. Hei noin saa sanoa. Mikä se oli? Olisiko se ollut ukkonen? Mitä mä tiedän, vaikka se olisi ukkonen? Niin, idiotti. Hei, mitä teit juuri siskollesi? En mitään. Oletko käynytkö hakemassa sitä rahaa? En, koska siellä on vaan tonni. Tai siellä on vaan 1 000 000 euroa. Mä haluan 2 miljoonaa. Voiko isä käydä varastamassa sille ihmeen linnalta? Ai sillä linnalta, mistä kaikki puhuvat, sillä pinkiltä, joka on tuossa noin aika lähellämme, mutta sitä ei hirveästi näe. Juuri siltä. No, en ole oikein varma. Tai siis huomenna lähdetään varastamaan. Iskä, milloin sä opet mua varastamaan? Sitten kun olet sen ikäinen. Minkä ikäinen? Sopivan ikäinen. Hei, onko teillä jotain tarvikkeita? No siis, mulla on sellainen tarve, että mä haluan rahaa ostaa niin. Anteeksi, mutta mulla ei ole, mutta mene tuonne suuntaan, siellä on kaappi. Niin, eli tuonne, mihin siipin näyttää. Tuonne. Ymmärsin. Ei oikeesti. Nyt ei saa ruveta temppuilemaan. Eikä päinsä. Mä haluun. Just. Pitäisikö mun käydä stailaamaan tyttäri? Saanko mä menen hakemaan kaapilla rahaa? Please, on kiltti. Ai mitä? Siis saanko mä hakea tuota rahaa? Käy sitten. Jee, paljon mä saan ottaa? 5 euroa. Okei. 500. Okei. Minkä mä ottaisin täällä? Mutta ei taas ihana laulu. Mutta joo. Pitäisiköhän mun käydä salaa lentämässä luudalla? Tai siis en ole varma voinko, mutta Vartijaa! Mitä? Tarvit apua? Kyllä, missä on luuta? Se on tuolla kaapin takana, tai siis niin. Kiitos. Sittenhän se luuta. Tai ei vielä happakin puuttuu. No, nyt lähdetään luuta. Just joo, pinkkiä. Nää seinät on karseet. Tänä, mä oon nyt alueella. Ai mutta. Kiva. Sentään vähän. No, mä ehkä voisin mennä takas kotiin. Tai noita aattelen. No en täältä kalata. Wow! Moi vartija. No hei. Sori, täällä kaatui kaikki vahingossa. Ei se mitään. Se sattuu. Mä... Kuulostaa, missä sinä olit ja missä luuta? Missä tarvitsi sisä? Kiitos vartija avusta, mutta nyt en tarvitse sinua. Missä on luuta? En mä tiedä. Se ei oo... Sitä ei oo nähnyt. En mä tiedä. Mikä sun takana on? Ei mikään. Näytä.
mitään, äiti. No, olisin sanonut, että sitä et saa työntää, koska et osaa vielä alastuloa. No mitä se haittaa? Oli 14 luuralla. Mä osaan. Mutta... Ei tämä voi. Mitä? Helposti voi. Sä et kuule mua määrää. Se. Voi hyvänen aika. Minulla kasvatti tällä luuralla. Ai niin joo, en olisi saanut voida. Tarvitsetko minua? Joo, kiitos. Okei. Tarvitsen. Paussi. Joksain alaspäin. Paukku. Tätä. Happy birthday.